On aika videon. Tämä on taas näitä videoita, mutta kuten viime tämmöisen videon alussa sanoin, niin kunhan laitan omiin logeihin merkintöjä, että sinä ja sinä päivänä saanut tällaistakin. Eli posti tuli postiluukusta, kuten se joka päivä tulee. En tiedä mihin aikaan tulee meillä toi posti, koska kyllä on jotenkin saatanan paska viime aikoina, että posti voi tulla joskus 4:nkin jälkeen ja asutaan kuitenkin aika keskustassa, mikä on aika käsittämätöntä, mutta kenties hänellä on pätevä syy. Tyrä tai jotain sellaista. Minkä pelin posti toi tänään? No, se toi sellaisen pelin, jonka ehkä muutamat internetvideoiden katsojat voivat tunnistaakin. Tää on Spider-Man Atari 2600-selle. Angry Video Game Nerd hän on tehnyt videon, jossa tätä peliä pelataan, eli ei ole mikään maailman paras peli, mutta mitä väliä sillä on? Mä sain tämän edulliseen hintaan, posteineen hieman yli 6 euroa, kunnossa, erittäin hyvässä, todella hyvässä kunnossa, ja tämän Parker-valmistajan kotelon tällaisia vahvempia muutenkin, niin ihmekkään, että pysyy hyvänä. Se on hämähäkkimies, joka kiipeää seittinsä avulla, seitti, joka on paksumpi kuin hämähäkkimies itse. Vinottaikin voi kulkea, jos osuu kohilleen. Pitää testata. The Goblin's time bombs are ticking away and his deadly supervoima. Okei, tänne pommi ottamaan pois. Upeata, hieno tarina. Mitäs on sisällä sitten? Kansi pois. Tulee vanhat Commodore 64-pelit mieleen, kun on tämmönen kotelo. Ohjekirja. Pelimoduuli. Hieman saanut kärsinyttua etiketti, mutta sillä ei ole mitään väliä. 82 vuotta tämä, kuten edellinen pelikin oli, jonka otin pois paketista jossain vaiheessa. Ohjekirja kertoo varmasti huikeita tarinoita. Siinähän on itse vihreä mörkö vai mikä tuo onkaan. Mielikuvitukselle on käyttöä, kun tätä alkaa pelaamaan. No, mutta mikä siinä? Uskon kyllä, että kun saadaan se peli-ilta aikaiseksi, että kavereiden kanssa otetaan pari kaljaa ja ruvetaan huitimaan Atarilla, niin tästä pelistä tulee paljon hupia. Se siitä. Se on Spider-Man. Se on nyt mun Atari 2600 kokoelmassa. Olen ihan tyytyväinen, joten olkaa tekin minun puolesta. Illalla pitää kokkailla. Vaihteeksi taas chili con carnea meinaan tehdä. Jauheliha on hyvää ja sitä saa halvalla. Laitetaan tulisuutta kunnolla, niin pääsee kehuskelemaan sille, että syö tulista. Koska sillä saa chiksejä. Muistakaa baarissa kertoa, että viljelette chiliä, koska no, eikä tykkää. Herran aika, jos te chilin syönnin jälkeen menette naiselle sitten jotain tekemään, niin tyttöjen limakalvoarat paikat sitten kyllä kärsii siitä, kun no niin, ei mennä sen enempää ihmisanatomiaan. Se siitä. Minä rakastan teitä siitä huolimatta.